talvinen tervehdys täältä Kiimingistä. Tervetuloa seuraamaan opetussarjaa Isä meidän rukouksesta. Tänään tutkimme sen toista pyyntöä, tulkoon sinun valtakuntasi. Aiheesta voisi puhua paljonkin, mutta ajattelin nostaa tänään keskiöön kaksi juonnetta. Ensimmäinen on kysymys, mikä on tämä taivaissa olevan isän valtakunta? Toinen on se, mitä Martti Luther opettaa asiasta isossa katekismuksessaan. Raamattu puhuu evankeliumeissa ja muuallakin Jumalan valtakunnasta tai taivasten valtakunnasta. Ne tarkoittavat samaa asiaa. Erityisesti asia on esillä evankeliumeissa Jeesuksen opetuksissa. Hän esittää aiheesta useampia vertauksiakin. Mikä siis on Jumalan valtakunta tai taivasten valtakunta? Uuden testamentin alkukielellä kreikaksi Jumalan valtakunnasta käytetään termiä, joka viittaa Jumalan kuninkuuteen ja hallintavaltaan, valtasuhteeseen, joka hänellä on suhteessa alamaisiinsa. Ymmärtääkseni termi taivasten valtakunta puhuu ihan samasta asiasta, taivaallisten voimien kuninkuudesta ja hallinnasta. Käsite Jumalan valtakunta tunnustaa sen, että Jumala on kuningas, joka hallitsee kaikkia voimia ylimpänä. Tuosta vallasta puhutaan laajalti Raamatussa, niin vanhassa kuin uudessa testamentissa. Psalmissa 82 sanotaan, Jumala astuu esiin jumalien kokouksessa ja julistaa jumalille tuomionsa. Aikansa maailmassa tämä lause kuvasi Israelin Jumalan suuruutta verrattuna kaikkiin muihin jumaluuksiin ja voimiin, joita ympäristössä palvottiin. Samaan suuruuteen ja mahtiin viittaa vanhan testamentin uskon tunnustus. Kuule Israel, Herra on meidän Jumalamme, Herra yksin. Jumala on siis korkein Jumala ja kuningas, joka hallitsee valtakunnassaan. Tuon valtakunnan asukkaaksi hän kutsuu ja kokoaa meitä kuvakseen luomiaan ja pojassaan lunastamiaan ihmisiä. Kun Jeesus, Jumalan poika, aloitti julkisen toimintansa, hän julisti, aika on täyttynyt, Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Kääntykää ja uskokaa hyvää sanoma. Jumalan kuninkuus, joka oli ja joka on ollut olemassa ikuisesti jo ennen maailman luomista, tuli Jeesuksessa konkreettisesti näkyville ja lähelle ihmisiä. Jumalan valtakunta ja yhteys Jumalaan eivät jääneet jonnekin ihmisen tavoittamattomiin, vaan tulivat Jeesuksessa ihmisen tasalle ja lähelle. Siitä apostoli Paavali opetti myöhemmin korinttilaisia. Emmehän me julista sanomaa itsestämme, vaan Jeesuksesta, Kristuksesta. Jeesus on Herra, ja hän on lähettänyt meidät palvelemaan teitä. Jumala, joka sanoi, tulkoon pimeyteen valo, valaisi itse meidän sydämemme. Näin Jumalan kirkkaus, joka säteilee Kristuksen kasvoilta, opitaan tuntemaan ja se levittää valoaan. Siitä saammekin oikeastaan aiheen siirtyä tutkimaan sitä, mitä Martti Luther opetti pyynnöstä, tulkoon
sinun valtakuntasi. Samalla tavalla kuin Paavali puhui Jumalan kirkkaudesta, joka sanomassa Kristuksesta tavoittaa ihmiset, puhuu Lutherkin Jumalan valtakunnan tulemisesta kahdessa mielessä. Tässä ajassa ja kerran iankaikkisuudessa. Tässä ajassa Jumalan valtakunta tulee sanan ja uskon kautta, ja iankaikkisuudessa se toteutuu kunnian ja kirkkauden valtakuntana. Lutherin sanoin, Jumalan valtakunta näet tulee luoksemme kahdella tavalla. Ensiksi se toteutuu täällä ajassa, sanan ja uskon välityksellä. Toiseksi se toteutuu ikuisesti Kristuksen ilmestyessä tuomiolla. Me pyydämme tässä kumpaakin. Luther opettaa, että kun rukoilemme Isä meidän rukouksessa Jumalan valtakunnan tulemista, pyydämme nimenomaan sen tulemista todeksi meidän keskellämme ja lähellämme, niin että me kuuluisimme niihin ihmisiin, joiden keskuudessa Jumalan valtakunta menestyy. Luther määrittelee tuon Jumalan kuninkuuden vaikutuksen ihmisen elämässä näin. Jumala on lähettänyt maailmaan poikansa, Kristuksen, meidän Herramme, lunastamaan meidät vapaaksi perkeleen vallasta ja liittämään meidät yhteyteensä sekä hallitsemaan meitä vanhurskauden, elämän ja autuuden kuninkaana. Näin hän torjuu syntiä, kuolemaa ja pahaa omaa tuntoa. Sitä varten hän on antanut myös pyhän henkensä, joka tuo tämän meille hänen pyhän sanansa välityksellä sekä valaisee ja voimallaan vahvistaa meitä uskossa. Siispä, kun rukoilemme Jumalan valtakunnan tulemista, pyydämme sitä, että Jumalan kuninkuus henkilökohtaisesti saisi koskettaa meitä jokaista tässä ja nyt ja kerran iankaikkisuudessa. Pyydämme sitä, että Jumalan sanan ydintä, ilo sanomaa synnit sovittaneesta ja kuoleman voittaneesta Kristuksesta, julistettaisiin tässä maailmassa meille ja kaikille, niin että saisimme ottaa tuon evankeliumin vastaan ja joka päivä siinä kasvaa ja siihen juurtua. Näin pääsemme uskolla osallisiksi Jumalan valtakunnasta. Tunnustamme hänet kuninkaaksi ja hän tunnustaa meidät lapsikseen valtakuntansa asukkaiksi. Pyydämme sitä, että kerran oman elämämme ja tämän maailman lopun koittaessa meille koittaisi se ihana todellisuus, että saamme nähdä kuninkaamme kasvoista kasvoihin taivaan kodissa, jonne Jeesus kuoleman voittajana on avannut meille tien. Tämä pyyntö on tärkeä ja joka päivä ajankohtainen. Uskomme tarvitsee voimakseen Jumalan sanan saarnaa, Jumalan valtakunnan lähestymistä joka päivä matkalla kohti kirkkautta. Kristuksen seuraajien julistamassa ilosanomassa Kristus ja hänen valtakuntansa lähestyvät aina uudelleen ja uudelleen. Lähestyvät ennen uskonutta ja myös eksyksissä harhailevaa, joka etsii tietä kotiin. Näin Jumala kutsuu ja kokoaa kansansa. Tällaista pohdintaa tämän rikkaan rukouksen äärellä tänään. Paljon jäi sanomatta, mutta toivottavasti jotain jäi mieleen ja sydämeen pohdittavaksi ja ravinnoksi. Ensi kerralla kuulemme Olavipapin opetusta rukouksen kolmannesta pyynnöstä, tapahtukoon sinun tahtosi.
pysythän kuulolla. Toivota sinulle valoisaa talven jatkoa ja Jumalan siunausta. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen.